You must be pretty pleased with tonight's performance, I guess. Joo, taisi olla 18-vuotias, kun mä sain ajokortin ja sitten se sitten autoiluura lähti liikkeelle. How difficult was it for you now, this whole period that wasn't going well? Kuorma-autolla ajoin inssiin ja välikaasua vähän annettiin Hervannan valtaväylällä. Valtaväylällä ja kerrasta läpi. Were you bothered by the comments? Se oli toi Mitsubishi Colt ensimmäinen auto. You said that your groin is good. Is it something that bothers you a little bit maybe? Ei siitä. Sitten nuorten kisoissa ostin kaiuhtimet autoon ja pari tyylinopeussakot, mutta koitetaan pitää, ettei tuossa sakkoja ensi kesänä.